Takkiin oli kirjoitettu budjettiin, kun Virvan pihalta se pidätettiin. Tie auki, taivastot syötereillä koskaan takaisin. Sha-la-la-la-la-la, sha-la-la-la-la-la-la. No niin, miten tämmönen rock, rauha ja rakkaus tällä kehitysalueella toimii? Se on toiminut aina. Niitä tangon mailla ja markkinoilla. Ei tämä mitään uutta ole. Tämä on rytkytango. Raskas, tunteiden kyllästämä. Ihmiskunta tekee tarpeeksi syntiä, niin avaruus, jossa asuu kaikkeuden Jumala, niin se nielasee tämän kaiken paskan hevon helvettiin. Mä nautin siitä etukäteen. Ja rokki on nimenomaan Rockin sanoma siis on just tämä, joka taistelee rahaa ja rahavaltaa ja luonnon tuhoamista vastaan. Miten tämmönen rock, rauha ja rakkaus toimii täällä susirajalla ja kehitysalueella? Rock, rauha ja rakkaus toimii. Rock on toiminut tähän mennessä ainakin helvetin hyvin. Rauhallista on ollut. Rakkautta voisi näin niin kuin juontajallekin suoda huomattavasti enemmän. Kyllä sitä on. Kaikkihan rakastaa juontajaa ja Anssia ja näin päin, mutta ei siinä mitään, mutta niin semmoista konkreettisia osoituksia sitä, semmoista fyysistä rakkautta mun mielestä voisi kuitenkin niin kuin vilkasta edes, sillepä vähän heittää kuitenkin kaikesta. Kyllä ne toimii ymmärtääkseni, jos ei ne ole, kyllä, joo. Päivä, miten nämä festarit oikein haisee? Nää menee ihan perseestä. Miljoona sade ja kaikki. Tässä just tuli mieleen, että lapsi kun syntyy, jos se dikkaa värttinää, niin kyllä menee kaikki päin Ihan hyvälle. Mulla on kyllä nenä aika tukossa, että mä en kauheasti haista mitään. Hyvälle. Joo, tuolla vessassa kyllä haisi aika pahalle, etenkin miesten vessassa, mutta ihan täällä muuten hyvin. Päivää! Me ollaan pissalla. Mulla ei ole aikaa sanoa päivää. Kerta kaikkiaan naisille sopiva paikka. Mikäs tällä festareilla haisee? Päivää! En minä halua nyt päästä siinä kyllä. Saisiko vastauksen? Olkaa hyvä. No sitä yritän tässä juuri varoa. Festivaalin tuoksu on ollut hieman kirjavampi, kun ottaa huomioon viimevuotisen tapahtuman. Se ehkä johtuu juontajasta. Festivaalin tuoksu on ollut yleispositiivinen tällä hetkellä mun mielestäni, ymmärtääkseni tätä mieltä olen. Näin minulle on kerrottu. Yhtyeemme nimään Kerropi kolmosessa H.C. Andersen Pilven Definit 22. Pirkko esiintyy siellä seuraavan yhtyeen jälkeen. Ja seuraava yhtye on... Everybody knows about the glass plate, glass and glass, glass and man in the glass, glass, glass and man in the glass and glass, glass and man in the glass, glass, glass and man in the glass, glass, glass and man in the glass, glass, glass and man in the glass. Surfing Grab! Gra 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 gra! Gra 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 gra! Gra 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 gra!
This is Lex Interior of the with Poison Ivy. and pay attention now. We're going to tell you the newest information here of quantum physics. Stay tuned to the black hole or you'll die a miserable death, you and your entire family, the whole continent. Joo, musta aukko on erittäin, mun mielestä se on symbolinen asia. Se tuo useita eri tavallaan esimerkiksi ajattelee, kun se on